1. syyskuuta 2015 ruotsalainen jalkapallolegenda Thomas Brolin ilmoittaa Twitter-tilillään, että hän lähtee mukaan vaatebisnekseen. Kumppanina hankkeessa hänellä on tunnettu suomalainen bisnesnainen Erja Häkkinen. Yllättävän parivaljakon uudet suunnitelmat huomataan pian myös lehdistössä. Aftonbladet ja Dagens Industri uutisoivat asiasta 2. syyskuuta. Suomeen uutinen rantautuu 3.9. Brolin ja Häkkinen tarkentavat suunnitelmiaan Suomen mediassa. He kertovat, että tuovat Suomeen uuden myymäläkonseptin. Konseptin nimi on Ampris. Ideana on myydä amerikkalaisia laatumerkkejä halvalla. Ampris. Amerikanska kläder. Billiga priser. Samalla medialle kerrotaan, että uuden konseptin myyntipisteet paljastetaan myöhemmin. Uutinen huomioidaan laajasti Suomen mediassa. Ampriksen verkkosivut avataan 22.9. Myös Ampris Showroom avataan Helsingin keskustaan. Mainoskampanja alkaa. Se sisältää laajasti ulkomainontaa, TV-mainontaa ja verkkomainontaa. 25.9. pidetään suuri lanseeraustilaisuus Helsingissä. Paikalle tulevat myös Brolin ja Häkkinen. Tilaisuudessa he paljastavat, että Ampris-myymäläkonseptin jakelu tuleekin tapahtumaan Prismoissa. Tämä on yllättävä tieto sekä tapahtuman yleisölle että medialle. Mä harrastan paljon sanapelejä kaikki. Mulle ei siinkin tullut mieleenkään, että siitä tulee Prisma käännetty vähän erilaiseksi. Mutta aika hyvin keksitty nimi siitä. Kuulostaa aika laadukkaalta. Ihan nappisuoritus, eli tolleen se kannattaa hoitaa, koska toisaalta tuommoista brändistä kuin Prisma, niin ihmisillä on ennakkoluuloja. Ampriksen mainonta muuttuu välittömästi Prisman mainonnaksi. Seuraavana aamuna asiasta uutisoidaan näyttävästi ja laajasti mediassa. Aamusta alkaen koko Ampris-valikoima on myynnissä kaikissa Prismoissa. Kyseessä oli koko ajan Prisman oma lanseeraus. Se vaan päätettiin tehdä eri tavalla kuin yleensä. Prisma ei ole ollut uskottava vaatteiden ostopaikka. Nyt kun valikoimiin tulee uusia vaatebrändejä, tarvittiin uudenlainen strategia. Suomalaisten silmissä ruotsalaiset ovat aina osanneet tehdä uskottavaa muotibisnestä. Siksi valittiin tällainen lähestymistapa. Tulokset olivat loistavat heti alkuvaiheessa. Prisma. Hyvä, mutta halpa.